Moro. Kello on ties kuinka paljon. Ulkona on säkki pimeetä. Mä just saavuin pelipaikoille, eli Lappvärtijoelle. Ja ajattelin aloittaa kalastuksen kohta puoliin. Nyt varmaan tulee yöllä kannata hirveästi kuvailla, mutta palataan aamulla astioille, mitä on tapahtunut. Mä oon aivan liian vanha jotain. Tarkoitus olisi kalastaa meritaimenta tänään. Ja vesi näytti olevan aika korkealla. Kevät on tänä vuonna aika paljon myöhemmässä kuin viime vuonna, mutta ei se mitään. Laitetaan vähän synkempää siimaa ja painavampaa perhoa ja uitellaan vähän hitaammin. Katsotaan mihin homma etenee. Tervetuloa mukaan. Huomenta. Kello on jotain vähän vaille 5. Just heräilin ja laitoin hamppeet kasaan ja alkaa jo aamu sarastaa, niin eikä me lähdetä kokeilemaan oikein kunnolla. En mä jaksanut yöllä heittää kuin pari heittoa. Niin kuin mä sanoin, niin mä olen liian vanha tähän hassotteluun, mutta katsotaan miten tää päivä etenee ja kuvaillaan päivän aikana. Tervetuloa siis Lappvärttiin taimenen kalastukseen. Heittämään aamusta ja tuli todettua, että vähän liian raskaat siihen tuli laitettu, niin vaihdetaan ne ja syödään tässä pikku aamupala ja keitetään kahvit ja jatketaan sen jälkeen harjoituksia. On tää kyllä. Voisin sitä olla tietenkin nukkumassakin. Heti kalastettu ja jokirantaan on tullut jotain tuttuja. Tarvii yksi olla. Joo, tossa virvelimiehet veti pari kalaa toiset puolet jokeen ja ei ollut mitään muuta pohjakosketuksia. Jatketaan harjoituksia. Niinpä tultiin tähän peruksen sillan yläpuolelle kokeilemaan. Josko täällä olisi jotain. Vettä on kyllä. Nyt runti heitä. Tuolla keskustan puulilla niin siellä oli yksi kala nähti ainakin. Kolmen kilon taimeen. Toisella virkamiehellä oli joku kiinni ollut. Tai nyt nousee. Kolme kalaa nähty saavana. Mutta kun jatketaan harjoituksia.
taas on vaihdettu paikkaa ja tultiin lähelle tätä Dartmartin siltaa. Se oli porukkaa. Täytyy tulla tähän vähän alemmas kokeilemaan. Nätti paikka. Katsotaan tuleeko mitään. Alkaa pikkasen väsyttää, käytiin syömässä. Ja vielä kun herännyt, niin kello on yksi, niin päivä on tultu aika pitkältä. Mutta ei sitten, jatketaan homma. Mennä tonne alemmas haavi.